Palkinnossa tässä kategoriassa on serenaadi, jonka meille tulee esittämään Hanna-Riina Moiseinen. Oi, yhteistä Hanna-Riina Moiseinen ja kipeimmät hetket. Ole hyvä! Yksikään suu ei ole kuiva. Haihtuvi nuoruus, niin kuin vierivä virta. Langat ja harmaa, lyö elon kultainen pirta. Turhaan, oi turhaan, tartun mä hetkehen kiinni. Riemua ei suo, rattoisa seura ei viini. Häipyvät taakse tahtoni ylpeät päivät. Henkeni hurmaat, ammoin jo jälkehen jäivät. Notkosta nousin, taaskoon painua tieni. Toivoni ainoa, tuskaton tuokio pieni. Tiedän mä rauha, mulle on mullassa suotu. Etsijän tielle ei lepoa lempeä luotu. Pohjoinen puhuu, myrskyhyn aurinko vaipuu. Jääpuna juova, kauneuden voimaton kaipuu. Upposi mereen. Unteni kukkivat kunnan. Mies olen köyhä, kallitan laulujen lunnat. Kaikkeni annoin, hetken mä heilua jaksoin. Haavehän kulla, mieleni murheella maksoin. Uupunut olen, ah sydän juurihin saakka. Liikaako lienee, pantukin paatinen taakka. Tai olen niitä, joilla on tahto ei voima. Voittoni tyhjä, työn tulos tuntoni soima. Siis oli suotta, kestetyt vaikeat vaivat. Katkotut kahleet, poltetut rakkaat laivat. Nytkö mä kaaduin, kun oli kaikkeni tarpeen. Jähmetyn jääksi, kun meni haavani arpeen. Toivoton taisto taivaan valtoja vastaan. Kaikuvi kanneen, lohduta laulu ei lastaa. Aula tarhaasta soi sävel sortuvin siivin. Rotkoni rauhaa, kuin peto kuoleva kiinni.